Päivää. Lähdetään iltalenksulle kahden Urpon ja Turpon kanssa. Vähän flunssaa meinaa pukata, mutta täytyy ottaa iisisti tänään, niin huomenna pääsee reenaamaan sitten kovasti. Päästettiin eläimet valloilleen. Siinä keppi. Siinä on kolme koiraa. Heitäks sä mullekin? Joo. No niin. Käytinkö ulkona? Käytinkö me ulkona? Mitäs sitten saa? Mitäs te sitten saatte? Ruokaa. Olisiko ruoka-aika? Onko se hyvää? Otetaanko tää hengästi liivi pois sulta? Työmaa-insinööri. Mitä? Hyvä jänskutin. Heipä hei. Tää on mahtavaa olla tässä ruudueessa. Tämmöstä tää ilta on koiraelämää. Ei tässä mitään ihmeellisempää töitten jälkeen. Tänään ei ollut nyt mitään yhteistä treeniä, että käytiin tommonen pieni kävelylenkki, tunnin lenkki heittämässä. No niin, sitten tehdäänkin tämmöset iltapalat, että laitetaan vettä kiehumaan ja otetaan Fimbrexiiniä. Otetaanhan tuon flunssan pahanen pois. Siellä olisi tommonenkin iltaherkku. Katsotaan, meneekö sitäkin. Mutta tarkoitus on sen syö vähän jotain vähän terveellisempää leipää tai vastaan. Taas tuosta vähän maitoa ja en tiedä, mitenhän tästä tulee. Ei tää kuvaaminen onnistu kyllä samaan aikaan. Tää on tämmönen vähän co-kamera, kun tää on tässä. Siinä on meidän iltapala. Ja Fimbrexit ja sitten alkaakin laatuohjelman katsominen. Elikkä salkkarit. Parhaassa seurassa. Kello on varmaan 6:20. Tässä on heräilty parikymmentä minuuttia sitten ja aamulla tehty ja aamupalapöydästä löytyy puuroa, kahvia, leipä. Ja siellä on yksi, joka haluaa päästä osinkoille taas. Ei malta nukkua. Muut nukkuu siellä makkarissa vielä. Parikymmentä minuuttia aikaa. Mä lähden tuossa 6:40 sitten töihin. Seitsemältä alkaa työt sitten. Ja saavuttiin työpaikalle. Mennään vaihtamaan työkamat päälle täältä. Ne halli, missä työskennellään sitten. Tää on mun pääasiallinen toimipaikka, eli täällä on tämmönen kuin Rockla, jossa tutkitaan maa- ja kiviainesnäytteitä. Ja siinä on nyt seuraava työstö kohde, eli siinä on tämmöisiä maanäytteitä ja niistä otetaan areometrikoe. Siinä on muun muassa Helsingin pisararadan maanäytteitä, mitä me tutkitaan. Siellä Riku valmi seuloa. Kiviainesnäytettä tai mikä maanäyte siellä mahtoo ollakaan tällä hetkellä. Ollaan täällä vähän murskauskentällä, haetaan tilaajalta tämmönen mursken näyte, josta sitten tuolla meidän Rocklabissa niin seulotaan ja määritetään se rakeisuus ja todetaan se joko hyväksi tai ei hyväksi. Vähän tämmöstä labraluukkia. Tällä hetkellä teen tuossa pesuseulontaa tämän näköistä
tämmöstä hiekkakakkuleikkiä täällä päin. No niin, nyt on työpäivä pulkassa. Ja palattu kotiin. Nyt ruvetaan tekemään pikku päivällistä ennen treeniä, että jaksaa sitten touhustaa. Pikkuköhää vielä, mutta tsekkaillaan tuossa treeni aikana, että kuinka rupeaa kulkee. Mutta kyllä mä uskon, että se ihan ok. Treenaamisen kestää. Taas tuolta tommoista hyvää sapuskaa. Tytti teki eilen makaroni ja ohiliha feta paprika sipulisekoituksen. Oikein namia oli. No Sami, millainen valmennettava on Jukka Tuomisto? Jukkahan on tuota noin. Jukkahan on ensinnäkin hyvin urheilullinen kaveri ja hyvin niin kuin semmoinen itseohjautuva kaveri. Tavallaan ei tarvitse hirveästi niin kuin patistaa noin hommia. Tietää aika hyvin itsekin, että mitä pitää tehdä ja miten pitää tehdä, että tuntee oma kroppansa. Ja on varmasti Alajärvellä niin kuin tottunut jo aika kovaa harjoittelukulttuuriin, että se ei selvästi näkyy. Mitä mieltä Tuomisto Jukasta pelaajana? Heittokäsi on aika hyvä, näyttäisi ainakin siltä näin lyhyen tutustumisen perusteella. Paljon lähtee hyvin lujaa kädestä. Mitä mieltä Tuomisto Jukasta? Kova jätkä, sairaan kova jätkä. No nyt Jukka, kohta kamera häipyy, mutta mitä aiot vielä illalla kotona tehdä? En tiedä. Varmaan kamera jollain omalla kameralla lisää. Oli niin kiva. Ei, laitetaan semmoset iltapalat siihen vähän kehiin ja sitten pikkuhiljaa maate. 6 taas ylös uuteen päivään. Hei hei sitten. Hei hei. Näkemisiin. Minkälainen jätkä on Tuomisto Jukka? Jaa. Kai se joku torspo.